Se on Juha SFT:stä, morjesta. Tänään ollaan testaamassa tätä Jokon kisapukua Levillä. Aika uljaissa maisemissa, kyllä kelpaa. Elikkä Jokon kisapuku, tuulen ja veden pitävä kuoripuku. Tänne laitetaan sitten lämpötilan mukaan lämpökerrastoon alle. Että nyt joku -5, niin mulla on täällä vaan suojat ja teepaita alla. Se on aika hyvä. Ja täältä löytyy ilmastointikanavat täältä kainaloista ja reisistä ja lumistopparit ranteista ja nilkoista. Ja hyvin tuntuu pysyvä notkeena, vaikka on puku päällä. Että ei mitään, lähdetään katsomaan, että minkälaisia mestejä me täältä löydetään.